Löytyykö sulla tällaista käsipainoa kotoa? Hei, mä näytän 4 eri liikettä, mitä sä voit tehdä tämän kanssa kotona. Tästä tulee hyvä kotitreeni. Kato loppuun video, koska mä kerron, kuinka monta toistoa, kuinka monta kierrosta tehdään näitä. Tai kannattaa tehdä. Ensimmäinen liike, kyykky, pystypunnerus. Toinen liike, tehdään kyykky sivulle. Kolmas liike, tehdään etunojapunneruksessa yhden käden soutu. Tässä on semmonen vinkki, lanti on ihan suorassa. Et jos siellä olisi vaikka kuppi teetä, niin se ei läikky siellä päältä. Jos voit vähän viedä lantia vielä eteen ja sit imet oikein kunnolla vatsaa sisään ja pidät tiukasti kiinni. 4. liike, tehdään vipunosto tähän eteen. Tehdään semmonen V-kirjan tästä, keskivartalo tiukka. Ja pum. Pikku pysäytys ja rauhallisesti alas. Kuinka monta toistoa kannattaa tehdä? 12 toistoa, 15 toistoa, 4-5 kierrosta. Kierrosten välissä 60 sekuntia. Muista lämmitellä hyvin. Katsoo alhaalta, siellä on vinkkejä dynaamisesti lämmitä. Ei muuta kuin tsemppii treeneihin ja kommenttia alas, että miltä tuntuu.